Miten se muuten aina kippuu eri puolella? Viime No aina kesänä. niin. Niin. Mun puolella onkin Rambo. Niin meidänkin puolella. Mulla on Rampo samassa veneessä mukaan tällä hetkellä. Niin, niin on mulla ei ole kappeli. Nyt squadissa. Rambo 0077. Mun mä en ainuttakaan Ramboa täällä. Rambo 0077450. Niin meilläkin. Ollaanko me samalla puolella? Mitä vittu? Ei, mä samalla puolella. Ei, me ollaan samalla puolella. Ei kippo! No niin, nyt otetaan ne kovaa ja kuivaa sit koko vitu niitten gruppi. Ei, voi voi sentää. Tee se nimi vaihdetti just kovaksi ja kuivaksi. Vittu jätti nimi. Ajattelin oikeesti pistäis vähän kovaa ja kuivaa. Vielä tee kyllä kovin kuivia. Voi voi. Vain ripuliluiston antoi. Mä ajattis löytää joku jostain. No! What the hell? Mitä vi? Tämmönen pyssy, mikä ei tapa ihmisiä. Jaha, no niin. Kippohan se siinä. Mulla on pössy, mikä ei tapa ihmisiä. Kaikki liput on meillä. Ei! Mikä se jäänti kuoksi? Fatality! Mitä sä preini teit? Mitä vittua? Mitä helvettiä? Nyt toi kun sä sanoit, mä huomasin sen vastaavan. Eipä pysty lentämään tuolla ääkkikantolilla. Aa, tolppa! Oli, mä peilasin.
Oli surkea esitys ikinä. Oh my god. Ja mä oon mietinkin, mä pystyn... Mitä sen olisin jäänyt? No sit sä hyppäät sen tankin päälle ja heität siihen. Aa! Sit sä hyppäät takas kopteriin jo. Mikä ei voi mennä pieleen. Tapas se! Fucking hell! Tapa! Mitä just Joblesta? Ää, PSP lähi lentämään. 4/12. Ja varmaan kämppäisit siellä bussissa. Joo, mä sain sen. Ei kippo! Ja sitten pankkimatkalla ja kaikkea. Ei se ihan säädetä. Counter-strappi. Hei, joku tappoi! Mä ammuin sen! Vasemmalla äijä! Mä ajan sen päälle! Ammu se! Kiliit! Vaikko se? En mä osunut, siinä on se kivien päällä äijä. Oikea. Tosi ylhäällä. Oikea. Siin se makaa. Sain. Nättii. Patapata. What the fuck? Hei. Onks sun C4? Onks sun C4? Ei todellakaan. Me lennetään sen tankin yli! Se pystyy ampumaan ihan viereen. Eihän tää mä hitsa sen hengen. Aaaa, mä tuhosin sen hitsipillillä! Oi jumalauta! Fuck yeah! Kato! Oo! Oh, pitää rappusia levelkä. Ja justiin meni. Ei. Joo, se on aika. Don't even think about it! Ei sun ampumis paskaa voi tapella! Oi niin! Ei mäki! Jumalauta! Se oli niin pro ammunta kummaltakin! Ainotaito. Tottakai. Reini, uteta sun mikki. Reini! Mä oon tarkki vähän kurkku.